omistautuneet työntekijät tekevät töitä myös keikkamatkoilla. Täällä kuule tulee video. Nice. Huomenta. Huomenta. Keikka loppu. Ihan super hyvä. Siis oikeesti mä olin ihan fiiliksissä. Mä olin silleen kesäviikon keikka ja mä olin vaan, että jee, että hauskaa ja oli ihan super hyvä fiilis. Ihana, ihana Hernesaari. Täällä on kaunis kesäpäivä. Me saatiin maailman hienoimmat lippikset. Maailman hienoimmat lippikset näiltä toisen sivu.